todellinen uhka EU:lle. Näin ex-suurlähettiläs Pertti Torstila on kuvannut Unkaria. Mitä maahan kuuluu tässä ja nyt eurovaalien jälkeen? Verkkouutisten haastattelussa eilen Budapestista palannut suuren valiokunnan puheenjohtaja Heikki Autto. Heikki Autto, suuren valiokunnan valtuuskunta palasi vastikään Unkarista. Teillä oli paikalla suuresta valiokunnasta ainoastaan 7 edustajaa, ehkä 4. valiokunnasta, mutta kyse ei ollut mistään protestista, vaan tätä selittivät sunnuntaina päättyneet EU-vaalit. Minkälainen mielikuva tästä Unkarista jäi? Kävitte paikan päällä. No tosiaan suuren valiokunnan osalta kävi sillä tavalla hienosti, että hyvin moni valiokunnan jäsenistä valittiin Euroopan parlamenttiin, ja sillä nyt sitten olimme tällaisella tiiviillä kokoonpanolla Budapestissa liikkeellä. Mutta tosiaan Budapestista jäi kyllä nyt hieman semmoinen kahtiajakoinen kuva. Siinä mielessä, että totta kai nämä vaikeudet, joita EUlla on Unkarin kanssa ollut ja Suomella ja Ruotsilla vaikkapa NATO-jäsenyysprosessiin liittyen on ollut, niin ovat tietysti antaneet sellaisen realistisen kuvan, että kaikki ei nyt Unkarin kanssa ole ihan oikealla raiteella. Mutta tosiaan Unkari on valmistautunut aivan asiallisesti tulevaan EU-puheenjohtajuuteen. Ja toisaalta siellä käydään ihan vapaita ja sinänsä vaaleja, joissa teknisesti kaikki menee oikein. Ja nythän esimerkiksi päähallituspuolue Fidesz saikin historiansa huonoimman tuloksen EU-vaaleissa ja uusi EPP-ryhmään mukaan tuleva Peter Magyarin johtama puolue sai sitten ennätysmäisen 30% kannatuksia 7 paikkaa vaaleissa. Eli on positiivisia asioita, mutta on kyllä myös huolenaiheita. Siis Unkarin hallituksen retoriikka ja kannat näihin isoihin geopoliittisiin kysymyksiin, Ukrainan tukeen, mutta myöskin yleensä suhteessa Venäjään ja Kiinaan, niin ne ovat kyllä erittäin huolestuttavia. Ja se, millä tavoin hallitus myös propagandanomaisesti näitä kantoja siellä kansalle tuo, niin oli kyllä todella hurjaa. Oliko tämä jopa yllättävää? No näin voisi sanoa, että kun kadunvarret ovat täynnä kylttejä, joissa tuodaan esille, että Fidesz ja Orban edustavat rauhaa, oppositio edustaa sotaa, kadunvarsilla on kylttejä, joissa vaikka komission puheenjohtaja tuodaan omilla kasvoillaan sinne ja siinä kaikuvat syytökset teksteinä, että EU:n ja Brysselin alhaiset kätyrit ovat maahanmuuttajat, vähemmistöt, sota ja tällaista näin rajua retoriikkaa, niin en olisi kyllä osannut uskoa, että tilanne on todella tämä siellä Unkarissa käytännössä. No 2 viikon päästä Unkarista tulee EU-puheenjohtajamaa. Hirvittääkö tämä tilanne? No sillä tavalla se ei hirvitä, koska tietysti unkarilaiset itse korostivat, että he toimivat, kuten EU-jargonissa on tapana sanoa, honest broker, eli ihan sillä tavalla puolueettomana puheenjohtajana. Ja heidän sinänsä lainsäädäntösuunnitelmat olivat aivan asiallisia. Ne EU-lainsäädäntöfailit, jotka ovat auki ja jotka tarvitsevat sitten Unkarin puheenjohtajakaudella eteenpäin viemistä, niin olivat niitä, mitä Suomikin on painottanut. Siellä on kilpailukykyä, mutta myös puolustusteollisuuden eteenpäin viemistä kilpailukyvyn osalta, vaikkapa sitä, että pääomamarkkinaunionia kehitetään, ovat hyvinkin monessa asiassa ihan hyvällä linjalla. Mutta ne asiat, jotka ovat sitten siellä päämiesten pöydässä, tuki Ukrainalle ja ylipäätään sitten EU:n strategisen autonomian vahvistaminen suhteessa autoritäärisesti johdettuihin maihin, niin ne ovat kyllä huolenaiheita. Niin, napataan tuosta kiinni. Nythän Unkari esti tämän Venäjän keskuspankin jäädytettyjen varojen tuoton käyttämisen Ukrainalle viimeksi. Niin minkälaista Ukraina-politiikkaa Unkari tulee puheenjohtajana ajamaan? No ilmeisesti sama hyvin hankala suhtautuminen jatkuu kuin tähänkin asti ja tässä asiassa kyllä EU:n täytyy nyt laittaa kovaa vastaan sitten tulevan puheenjohtajamaan suhteen, koska rauha, vakaus, turvallisuus ja niiden osalta nyt aivan konkreettisena kysymyksenä Ukrainan tukeminen ovat niin perustavaa laatua olevia kysymyksiä Euroopan niin tämän hetken kuin tulevaisuuden kannalta, että näissä EU:n on oltava ja pystyttävä olemaan yhtenäinen. Ja miten tämä käytännössä tapahtuu? Tämä onkin päämiesten sitten suuri kysymys ratkaistavaksi ja edelleen täytyy korostaa sitä, että esimerkiksi Unkarilta jäädytettynä olevat varat niin eivät voi päätyä sinne Unkariin, mikäli tosiaan Unkari ei pelaa niillä säännöillä. Tässä tietysti on oma oikeusvaltio periaatteensa, mutta kyllä nämä poliittiset kysymykset tulevat kyseeseen siinä, että Unkarin täytyy kerta kaikkiaan tehdä selväksi, että se on Euroopan puolella. Ja kyllä täytyy sanoa NATO-liittolaisenakin, niin tuntui kyllä pahalta, kun vastivaliokunnan
kollegat, unkarilaiskollegat olivat tapaamisen jälkeen tehneet somepäivityksiä, jossa kutsuivat meitä sitten tällaisiksi sodanmielisiksi suomalaisiksi ystäviksi. Ja Suomi, jos kuka haluaa Eurooppaan rauhaa ja haluaa Ukrainaan rauhaa ja vakauttaa tilanteen Euroopassa. No tämäpä yllättävää. No ihan loppuun vielä kysymys tästä, että Fidesz tosiaan he eivät pärjänneet niin hyvin eurovaaleissa kuin oli ennakoitu. Onko tällä jotain vaikutusta? No sillä ei tietenkään Unkarin sisäpolitiikkaan ainakaan nopeasti ole vaikutusta, mutta on selvää, että kun Péter Magyar pystyi entisenä fideszläisenä nostamaan nyt sitten uuden puolueen, voisi sanoa aivan tyhjästä kolmanneksen kannatukseen, sai tosiaan 7 paikkaa Unkarista parlamenttiin, niin hän varmasti jatkaa määrätietoisesti sitä työtä, mutta Unkarin oppositio on hyvin hajanainen ja täytyy vain toivoa, että maassa todella vaalittaisiin liberaalin demokratian arvoja tulevaisuudessakin ja tosiaan Fidesz ymmärtäisi, että he ovat eurooppalainen maa, haluavat olla osa eurooppalaista perhettä ja demokratia on ainoa tapa siihen. Hyvä, kiitos haastattelusta. Kiitos.